Lahti, tämä korkean kulttuurin ja maisemien ja nähtävyyksien kaupunki. Meillä on hyppyrimäet, meillä on mahtavia jääkiekkokokemuksia ja muutenkin onhan tämä nyt kaunis kaupunki. Mutta mikä parasta, meillä on täällä Lahdessa paljon puhuttu lihamuki. Ja tänään me lähdetään katselemaan, että mitä ihmiset on mieltä lihamukista. Ja lähdetään itsekin vähän testailemaan, että miltä se oikein maistuu. Eiköhän mennä. Oletko maistanut lihamukia? En ole maistanut. Kyllä olen. En. Onko se mielestäsi osa lahtelaisuutta? Tuohon mun on vaikea vastata. Mä en oikein tiedä, mistä koko lihamukin traditio tänne on tullut. Et mä en oikein tiedä. Ehkä noin huumorin mielessä totta kai joo. Ehdottomasti. Tulkaa Lahteen syömään lihamukia. No sitä se varmaan on, joo. Missä tilanteessa mielestäsi olisi parasta tilata lihamuki? Kylmänä iltana, kun on pakkasta ja tosissaan on kylmä ja tutisee ja tarvitsisi jotain lämmintä kuumaa. Se voisi toimia siinä hyvin, joo. No jos oikein lahtelaisen kokemuksen haluaa, niin lauantai-iltana tai yöllä oikeastaan, niin saa kaikista parhaimman lahtelaiskokemuksen lihamukista. Nuorethan sitä tilaa, että musta tuntuu, että ei tän ikäiset enää lihamukia syö. Voihan se olla, mä en tiedä, kun en ole koskaan maistanut edes. Lihamuki on kehittynyt Lahdessa, kun kebab-ravintolat alkoi nostaa suosiotaan ja siitä sitten pikkuhiljaa ihmiset alkoi kyselemään, että hei, et voisitko pistää pelkkää kebappia, että ei mitään muuta ylimääräistä siihen lautaselle. Ja sitten tästä kehityskaari on jatkunut. Ihmiset on huomannut, että lautasta on aika vaikea ottaa esimerkiksi autoon, jos aikoo syödä kebappia matkan varrella. Ja siitä sitten joku asiakas oli tullut tiskille ja kysynyt, että hei, pistäpä mukiin kiitos, niin ei kaadu housuille. Ja näin, meille tuli lihamuki. Mä ja pari koemaistajaa suunnattiin Jonen grillille ja lähdettiin maistamaan, miltä se lihamuki oikein maistuu, että onko se sen kaiken hypen arvoinen. Ootko sä ikinä maistanut lihamukia? En ole aikaisemmin. Täyttikö se odotukset? No joo, tosi hyvää tää liha täällä. Kyllä. Sitten mä myös haastattelin vähän Jonen grillin työntekijää, että miten paljon sitä kebappia oikein kuluu ja tilaako ihmiset lihamukia oikeasti. Ootko sä ite maistanut ikinä lihamukia? Joo, maistan itse myös. Tykkäätkö siitä? Joo, mä tykkään. Entä tilataanko sitä paljon? On aika usein paljon, niin kuin lihamuki. Me myyntiin tosi hyvin. Me myyntiin ihan kaikki viikonloppuna. Ja lihamuki maistui erittäin hyvältä. Kyllä mä oikeastaan suosittelen ihan kaikille, että kannattaa se ainakin käydä testaamassa. Welcome to Lahti! Kiitos.